Arvoisa herra puhemies! Juuri näin, niin kuin edustaja Kankaanniemi hyvässä puheenvuorossaan äsken todisti. Se, mikä tässä kustannusten nousussa liittyen tähän vihreään siirtymään on minun mielestäni se harmillisin puoli, on se, että näitä ilmastopäästöjä, kun lähdettiin korjaamaan, niin meillä on tehty kammottavia virheitä, jotka nostaa näitä kustannuksia. Toinen on tämä 15 miljoonan tonnin ylimääräinen päästö, joka on laskettu tähän meidän päästökauppaan, vaikka se ei pidä paikkaansa. Ja se nyt tulee, hyvä arvoisa puhemies, nyt se on tulossa meille esille sitten tässä ja nostaa meidän kustannuksia, koskee myös kuljetusyrittäjiä, että kun näitä lähdetään näitä ilmastopaketteja viemään eteenpäin ja sitten ennallistamaan, koska nyt pitää kulman näitä syntyneitä valtavia päästöjä kompensoida, niin sehän on aivan älytöntä hommaa. Lähdetään tuhoamaan metsiä, estämään metsien kasvua, ja se taas johtaa siihen, että meidän hiilinielu pienenee, ja kun soita ruvetaan ennallistamaan, niin siinä tehdään 40-kertainen vahinko, koska metaania rupeaa syntymään. Ja tämä iskee sitten suomalaisen elinkeinoelämään, se iskee halvauttavasti. Mutta kun meillä tässä maassa on vain yksi totuus, jota ei saa puhua, jotka muuta väittävät, niin heidät laitetaan epäilyttävien kansalaisten listalle ja eikä varmasti päätä silitetä muuta kuin luu paistaa. Niin arvoisa puhemies, minä vetoan Suomen eduskuntaan, että meidän on palattava totuuden tielle. Nämä päästökaupassa olevat virheet on oikaistava. Kellään Suomen kansanedustajalla tai ministerillä ei ole oikeutta tuolta ministeriaitiosta tulla todistamaan, että ette joudutte maksamaan nämä 15 miljoonaa tonnin väärät päästöt ja niistä aiheutuvat kustannukset. Sama koskee ennallistamispakettia, kunhan tuolla ministeriaitiosta meille taas jonain päivänä julistetaan, että nyt me joudumme tämän ja tämän metsän kasvun tuhoamaan ja jättämään nämä metsät raiskioiksi, jolloin käytännössä käy niin, että hiilinielu menetetään ja taas kustannukset nousee. Tämä sattuu minun sydämeen kyllä niin jatkuvasti, että ihan harmittaa melkein joka päivä, että kun miettii näitä seurauksia, mitä kuorma-autoyrittäjät, koneurakoitsijat joutuvat kokemaan tämän järjettömän vihreän siirtymän takia, jolla ei ole vihreyden kanssa mitään muuta tekemistä. Tässä juuri luin pari päivää sitten jostakin lehdestä, että oliko Vantaan kaupunki tilannut julmetun määrän kivihiiltä, mistä päähän maailmaa se tulikaan. Joku kuitenkin pääkaupunkiseudun suuri voimalaitos on avannut vihreän siirtymän tilaamalla, oliko peräti Australiasta asti, kivihiiltä ison laivallisen. Siinä kyllä vihreä siirtymä unohtuu vähäksi aikaa. Ja kyllä sen jälkeen kannattaa tavallista maaseudun mummoa ruveta ahdistelemaan kovilla sähkölaskuilla ja ajattamaan ihmisiä kalliilla polttoaineilla. Että kyllä, arvoisa puhemies, kyllä tämä on hirveää, kun joutuu tällaista Suomen eduskunnassa sanomaan, mutta en minä ole tänne tullut mitään satuja kertomaan, vaan tämä on karmeaa totta Suomen tänä päivänä. Ja arvoisa puhemies, lopuksi luin eilispäivänä Osuuspankin pääjohtajan Timo Ritakallion jutun, eli Iltalehdestä taisi olla, että Suomen 10 vuoden lainapaperien korko on ylittänyt jo yli 3%. Se on viimeinen keltainen kortti tälle maalle, että tällainen järjetön politiikka, tämän pitää loppua. Muuten tämä maa joutuu konkurssiin, ja se on nyt aika lähellä jo. Edustaja Mäenpää.